Hips. Taas ostospostaus videomuodossa. Laitan nämä myös kuvina. Ja ensimmäisenä kynsikorista Kirppikseltä ostaminen lakat. Samalta myyjältä kaikki. Essensen The Boy Next Door. Barry Ammon Shocking Pink. Ja Gina Glazin Sweet Hook. Kiinnätrikoista tilasin 3 lakkaa. Ja nämä ovat nimeltään Purple Mint, Purple Glitter ja Turquoise Dust. Pretti.fi verkkokaupasta alkoi alet ja sieltä ostin nuuskonnareita. Beauty Ukon lumiväripaletin sekä Urban Decayn lumiväripaletin, jonka mukana tuli tämä minikokoinen Evershadow Primer Potion. Ja Edgypolishille tein tilauksen, koska Happy Handsin tekijä Kristi lopettaa lakkojen tekemisen terveyssyistä ja tilasin sieltä Tropic Stormin. Tropical Storm, anteeksi. Ja sitten Dollis Policin lakkoja, pari kappaletta. Tässä on se Many Shades of Miss Cream ja Wicked Vario. Sitten Darling Divalta 1999. Violetti. Glitter tai fuksia, mikäköhän tää liian. Ja sitten Nile Butter Boldnessin Alpha Nail. Lisäksi tilasin vielä Mysteeri-setin, missä tulee 5 random lakkaa. Se tuli 2 Franken Frostingin lakkaa. 15 millin lakkoja. Sitten 2 Macy Shine lakkaa, Last Call ja Macy Daisy sekä Vampi. En tiedä tämän merkkiä, mutta tässä on tähtiä ja punaista glitteriä. Ja sitten tilasin vielä Nescafeen sieltä liikkeestä, netistä siis, tuommoiseen sältyspömpelin 0 kapseleille. Ja tähän sopii juuri ja juuri 2 pakkauksen kapselit. Ja siinäpä ne ostokset taisi ollakin. Oikein hyvää viikonloppua teille.